Miten luodaan vahvaa johtajuutta? Missä suomalaisissa yrityksissä mennään nyt ja mitä pitäisi olla tähtäimessä parempaa johtamiskulttuuria rakentaessa? Tässä Edenredin podcastissa me ollaan etumatkalla parempaan työelämään. Mä oon Laura Freeman ja uskallan väittää, että hyvinvoiva henkilöstö on tuloksekas ja tehokas. Tervetuloa mukaan inspiroitumaan. Tänään mä kurkistan suomalaiseen johtamiskulttuuriin yhdessä HR- ja rekrytointialan vaikuttajan ja yritysten neuvonantajan Saana Rossin kanssa. Moi Saana ja tervetuloa. Moi, hei kiitos paljon. Kiva olla täällä. Ihana päästä kuulemaan sun asiantuntevia näkemyksiä ja oivalluksia. Lähdetään suoraan liikkeelle siitä, että jos sä saisit uudistaa jonkun yhden syvällekin juurtuneen piirteen tai käytännön suomalaisessa johtamiskulttuurissa, niin minkä sä valitsisit? No mä valitsisin aika monta. Laita top 3. Jos sais ihan vapaasti valita, mutta jos mä nyt yhden asian muuttaisin, niin kyllä mä lähtisin semmosesta virhelähtöisyyden poistamisesta. Eli me ollaan aika virhekeskeisiä ja se luo meidän johtamiseen myös aika paljon arkuutta. Eli kyllä mä rakentaisin sen niin kuin rohkeuden varaan, eli vähän rohkeampaa johtajuutta, koska se taas tuo meille visionäärisyyttä, innovatiivisuutta ja luovuutta myös sinne johtamiseen. Et me ollaan vähän taipuvaisia prosessilähtöiseen johtajuuteen, mikä varmasti johtuu myös meidän johtamishistoriasta. Mutta kyllä me vaaditaan ja kaivataan ehkä enemmän semmoista aktiivisuutta ja laajempaa kuvaa, kokonaiskuvaa, suurempia eleitä, isompia stageja, tiedätkö, rohkeutta, tekemisen meininkiä ja sitä, että ei pelätä niin paljon niitä virheitä. Erittäin hyvä poiminta ja suuret eleet kuulostaa myös hyvältä. Kun sä sanoit, että tämä ei varmaan ole ihan ainoa piirre tai käytäntö, jonka sä muuttaisit, niin mitä nämä muut sellaiset esteet on, jos mietitään, että siellä siintäisi se rohkeampi ja vahvempi johtajuuskulttuuri, niin sulla on erittäin kattava käsitys sun työn kautta siitä, että mikä kaikki saattaa olla vähän pielessä, vaikka emme olekaan virhelähtöisiä, mutta mitä sieltä löytyy? No tähän tavallaan virhe- ja ongelmanlähtöisyyden vastakohtanahan toimii se, että me keskityttäisiin siihen, missä me ollaan hyviä. Eli jotta me päästään niistä virheistä myös eteenpäin, niin meidän pitää tunnistaa, missä me ollaan loistavia, missä me ollaan erinomaisia, missä me ollaan vahvoina johtajina, organisaatioina ja myös yksilöinä. Mä rakentaisin sitä johtajuutta niiden varaan, koska on ihan päivänselvää, että niin kuin kukaan yksilö ei ole täydellinen, ei ole mikään organisaatio, ei ole kukaan johtajakaan täydellinen, eikä tarvikaan olla. Mutta meidän pitäisi juhlia paljon enemmän sitä, että missä me ollaan oikeasti loistavia, missä me onnistutaan parhaiten, mistä me energisoidutaan, mitkä on niitä meidän organisaation luontaisia vahvuuksia, joilla me vallataan markkinat, joilla me kiinnostutaan asiakkuuksista ja sidosryhmistä, joilla me vallotetaan ne työnantajat ja työnhakijat siinä ympärillä. Eli rakennetaan sitä vetovoimaa ja pitovoimaa myös sinne organisaation sisällä. Eli toisin sanoen ongelmakeskeisyydestä yhä enemmän vahvuuslähtöisyyteen. Toi on niin raikas vinkkeli, kun on jotenkin tottunut siihen, että se lähtee aina siitä, että nyt kartoitetaan, mikä kaikki on mennyt pieleen ja missä me ollaan niin surkeita, niin toihan luo aivan erilaisen lähtökohdan sille tekemiselle. Siis senhän huomaa jo tässä, kun me keskustellaan tavallaan, että miten se mindsetti kääntyy ja miten sun fiilis kääntyy siihen, että hei vitsi, aivan, että tämähän onkin innostavaa. Mutta näinhän me ihmiset toimitaan ja meillä on siis tavallaan hirveän luontaista se, että me keskitytään siihen, mikä ei toimi, kun meidän pitäisi enemmän keskittyä siihen, mikä toimii, eikä se tarkoita sitä, etteikö niitä virheitä korjattaisi. Niitä virheitä, mitkä estää sitä tekemistä. Mutta se, että jos me fokusoidaan vaan niihin ongelmiin, niin kyllä se aika karmea mindsetti ja mielenmaisema on, missä me työskennellään. Kyllä. Hei, mennään vielä tarkemmin tällaiseen niin kuin, onnistuneimman mahdollisen johtajan anatomiaan. Voiko johtaja onnistua esimerkiksi ilman tällaista vahvaa substanssiosaamista vai onko se välttämätön luottamuksen ja uskottavuuden ehto? Ei ole. Niin just, no se tuli. Ei ole. Miten niin? mutta sen mä sanon, että kyllähän se substanssi, varsinkin jos henkilö on vaikka johtajan uralla niin kuin alussa tai esihenkilöuran alussa, se substanssi tuo varmuutta. Ja silloin kun sulla on varmuutta, niin sä usein muutut myös niin kuin uskottavammaksi siinä sun työssäsi. Eli toisin sanoen mä sanoisin, että
ei sitä niin kuin varsinkaan alkuun kannata sivuuttaa. Että se voi olla helpompi lähteä toimimaan esihenkilön roolissa silloin, kun sulla on se substanssi kunnossa. Mutta mun mielestä niin kuin missään tapauksessa sitä substanssia ei tarvita, koska sen takiahan meillä on tiimit, sen takiahan meillä on asiantuntijat. Heidän pitää päästä loistamaan siinä, missä he on niin kuin osaavia. Ja meidän tehtävä on niin kuin mahdollistaa se, meidän tehtävä on tukea. Että kyllä mä sanoisin, että kyllä se niin kuin johtajan ensisijainen tehtävä on osata hoitaa ja hallita fiksusti ja laittaa ne ihmiset sellaiseen niin kuin positioon ja semmoiseen tilanteeseen, että he pääsee kukoistamaan ja he pääsee toimimaan omilla vahvuuksilla, koska sitä myötä se tiimi onnistuu, se organisaatio menestyy ja se johtaminenkin helpottuu. Että kyllä mä sanoisin, että semmoiset niin kuin ihmistaidot, tunneälytaidot on aika keskiössä tässä. Joo, mä oon koko ajan ihan mind blown, että sä käännät kaikki mun ajatukset toisinpäin, mutta siksihän just haluankin jutella sun kanssa. No miten sä tästä sanot? Johtaminen haluttiin tai ei on nykyään melkein standardina myös tällaista jonkinasteista muutosjohtamista, niin millaiset taidot erottaa hyvän muutosjohtajan semmoisesta keskinkertaisesta? Niitä on tullut nähtyä aika paljon tässä omankin uran aikana ja mehän eletään siis jatkuvassa muutoksessa. Että sehän ei ole enää mitään semmoinen, että okei, hei nyt muututaan, vaan me muututaan koko ajan. Ja me ei voida vaikuttaa siihen, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Joten meidän kannattaa jo asettaa tavallaan mielikin jo siihen, että tämä tulee koko aika muuttumaan, jolloin se on jatkuva olotila. Eli sitten tulee kyse siitä, että miten me johdetaan jatkuvuutta ja sitä tavallaan pysyvää olotilaa, missä myös tapahtuu sitä muutosta koko ajan. Kyllä mä sanoisin, että yksi keskeisimpiä tavallaan niin kuin muutoksessa on se, että meillähän on vähän semmoinen niin kuin harha muutosvastarinnasta, että ihmisillä olisi muutosvastarintaa. Joo. Eikö ole? No mä oon vähän eri mieltä siitä. Mun mielestä kyse on enemmän siitä, että me ei olla tuettu riittävästi niitä kyvykkyyksiä niillä ihmisillä vastaan ottaa sitä muutosta. Että eihän niin kuin kukaan mun niin kuin oppien ja mun kokemuksen mukaan niin kuin lähtökohtaisesti ole, että joo, en muutu tai en niin kuin, ei missään tapauksessa, vaan kyse on siitä, että sulla ei ole ehkä keinoja ymmärtää sitä tai sulla ei ole viestitty riittävästi, että mistä tämä johtuu tai sun ei ole annettu tavallaan purkaa niitä epävarmuuksia ja pelkoja, mitä siihen tilanteeseen liittyy. Koska aika usein sitten kun ne käydään läpi ja ihmiselle annetaan se tila sille, että me kuunnellaan, me otetaan sun huolet tosissaan, kerro miltä susta tuntuu, käsitellään niitä asioita, niin se fiilis rupeakin muuttuu, kun vaan heitä kuullaan. Totta, että se on ehkä vähän väsynyt tai vääristynyt arkkityyppi, että olisi valtava määrä ihmisiä, jotka vaan itse tarkoituksellisesti huutaa, että ei mitään muutosta, ei sovi. Että ennemmin se on kyse sen muutoksen vähän niin kuin pohjustamisesta. No just näin, ja kuitenkin suurin osa muutoksista tutkimustenkin mukaan 70% muutoksista epäonnistuu. Ja yksi keskeinen syy sille on just se, että me unohdetaan tavallaan se keskeinen muutoksen tekijä, eli se ihminen. Mutta sitten kun me huomioidaankin ne ihmiset, niin se tilanne rupeaa kääntymään. Eli kyllä mä sanoisin, että yksi keskeisimpiä asioita sillä, että me onnistutaan muutoksessa on se, että meidän pitää kuunnella niitä ihmisiä. Meidän pitää antaa niille ihmisille tilaa ja tarkoittaa sitä, että sitten kun meillä tulee joku organisaatiomuutos tai YT-tilanne tai firmaa ostetaan, myydään, mikä se muutos sitten ikinä onkaan tai markkina murtuu jotenkin merkittävästi, niin siinä tilanteessa myös johtajuudelle tarvitaan lisää aikaa. Että me ei voida olettaa, että tavallaan se, miten me ollaan tähän asti toimittu, tulee kantamaan sen tavallaan muutoksen yli, vaan meidän pitää resurssoida lisää aikaa sille, että ne johtajat ja esihenkilöt pystyy olemaan siellä kuuntelemassa niitä ihmisiä, että ne pystyy olemaan läsnä. Ja tämähän tarkoittaa myös sitä, että johtajat itse tarvitsee myös tukea, koska sehän kuormittaa heitä ihan merkittävästi. Että kyllä mä johtajille suosittelen myös sitä, että hakee sitten organisaation sisältä tai ulkopuolelta tukea itselleen, mutta että jotenkin se tavallaan kenttä pitää kattaa. Osaako suomalaiset johtajat hakea tukea itselleen, tai missä kantimissa toi osuus on? No osaa paremmin kuin toiset. niin. Se vähän riippuu. Perinteisesti, jos ajatellaan vaikka ihan osakeyhtiö, niin kyllähän siellä usein toimitusjohtajan tukena on hallitus tai hallituksen puheenjohtaja. Että sieltä pystyy hakemaan sitä sparrausta. No tietysti hallituksen rooli riippuu sitten vähän, että mikä se heidän fokus siinä on. Mutta kyllä mä suosittelen aina sitä, että kyllä ulkoisia tahoja kannattaa olla. On se sitten jotain muita toimareita, kollegoita muista firmoista tai jotain muita tavallaan luottohenkilöitä tai ihan ulkopuolisia coacheja, kenen kanssa sä voit sparrailla eri teemoista ja myös purkaa sitä omaa kuormaa, koska työpaikalla sä et sitä voi tehdä niissä tilanteissa, kun sun täytyy pystyä tukemaan muita. Totta. Eli toi kannattaa ehdottomasti ottaa varmaan
korvan taakse. Tiivistä vielä ja kerro rehellisesti, kun sulla on niin laaja näkemys ja vinkkeli ja tuntuma sun työkautta siihen, että missä suomalaisissa yrityksissä tavallaan mennään nyt ja mikä pitäisi olla siellä ykköstähtäimessä, kun tätä johtamiskulttuurin jonkinlaista uudelleenrakennusta tai kehittämistä ajatellaan? No kyllä mä sanoisin ton, mistä jo vähän puhuttiin, että meidän kannattaa sitä mindsettiä kääntää yhä enemmän siihen, että missä me ollaan hyviä, kun varsinkin tämmöisinä aikoina, kun maailma myllää ympärillä, Joo. me ollaan kaikkien negatiivisten uutisten keskellä koko ajan. Me taistellaan päivästä toiseen siellä työssä, niin jos ei me pystytä keskittymään myös siihen, mikä toimii, niin mehän ollaan ihan henkihieverissä. Me ollaan niin kuin ihmisraasuja ja raunioita ja organisaatioraasuja. Eihän siitä tule loppujen lopuksi niin kuin yhtään mitään. Eli toisin sanoen keskittyminen niihin vahvuuksiin, siihen missä me ollaan loistavia, sanotetaan sitä ääneen, nostetaan niitä ylpeyden aiheita myös siellä organisaatiossa esille niin kuin yhä enemmän. Myös yksilötasolla, tiimitasolla, asiakkuustasolla, missä me ollaan onnistuttu, missä me ollaan oltu loistavia, mistä me ollaan saatu hyvää palautetta. Me ollaan suomalaisina vähän huonoja siinä, että me nostettaisiin sitä, että vitsi, tämä meni hyvin tai että kattokaa millaista palautetta mä oon saanut. Tätä meidän pitäisi niin kuin nostattaa paljon enemmän. Et sen mä sanoisin, että se on niin kuin ensimmäisiä juttuja. Ja sitten sitä kautta, kun me saadaan sitä virettä käännettyä, niin sitä kautta myös tulee sitä rohkeutta. Että me uskalletaan katsoa muutakin kuin pelkästään sitä, että no mikä tämän asian riski on, jos me lähdetään tekemään ja toteuttaa tätä. Että miten me mokataan tässä. Niin aidosti se, että mitä mahdollisuuksia tämä voi meille tuoda. Että lähdettäisiin kokeilemaan, lähdettäisiin rakentaa sitä rohkeutta erilaisilla esimerkkeillä sinne organisaatioon. Ja valjastettaisiin myös ne ihmiset siihen, että otetaan heiltä oikeasti niin kuin hyviä ideoita ja ajatuksia esiin ja siinä, että kun he on kuitenkin siellä rajapinnassa ihmisten kanssa ja toimintojen kanssa, niin he näkee ja he tietää, mikä toimii ja mikä ei toimi. Niin kuullaan heitä riittävästi ja annetaan tavallaan semmoinen tila sille, että ei myöskään suoraan ammuta alas niitä asioita, mitä sieltä nousee. Eli toisin sanoen on se sitten vaikka vartti tai puoli tuntia viikossa, mutta joku lupa olla hullu, siis positiivisella tavalla omituisen hullu. Joo. Että sitä me tarvitaan, että annetaan ihmisten niin kuin ideoida, heittää hullujakin ajatuksia ilman, että me pommitetaan niitä alas. Hei, ihanan konkreettisia vinkkejä ja toi kuulluksi tulemisen tärkeyden nostaminen esimerkiksi on musta ihan valtavan merkityksellinen pointti. Se on tosi tärkeä ja se on tavallaan siitä hyvä asia myös, että se ei tarkoita sitä pelkästään, että esihenkilöiden ja johtajien pitää kuunnella niitä henkilöitä, vaan kollegat voi myös jeesata. Kaikki voi jeesata toinen toisiaan siinä, että me koetaan itsemme jollain tapaa, että meitä ymmärretään tai me tullaan nähdyksi, niin sillä on tosi iso vaikutus siihen, että miten me suoriudutaan. Ja tämä taas näkyy sitten tuloksellisuutena viivan alla. Aamen. Hei Saana, lopuksi me haluttaisiin sulta muutama nopea napakka vinkki. Tässä on käynyt jo tämän keskustelun aikana ilmi, että sä oot erinomainen antamaan niitä. Nämä seuraavat 2 kysymystä me esitetään kaikille meidän vieraille. Ootko sä valmis? Anna tulla. Millaisilla konkreettisilla teoilla saadaan työntekijät voimaan ja jaksamaan paremmin? Mä sanoisin, siis niitähän olisi ihan hirveästi, mutta mä sanoisin, että rakentakaa ne työroolit niin ja niissä tekeminen niin, että ne ihmiset pääsee toimiin omilla vahvuuksilla. Eli suurin osa siitä työstä olisi sellaista, että se ihminen pääsee omilla luontaisilla vahvuuksilla toimiin, koska se rakentaa hyvinvointia näille ihmisille, se energisoi heitä ja se hyödyttää ihan kaikkea siinä toiminnassa. Eli huomioikaa ja kysykää niiltä ihmisiltä, että mitä sä haluat, mistä sä niin kuin eniten innostut ja missä sä loistat parhaiten. Ja tuetaan sitä. Ja vielä ihan viimeiseksi, mikä on sun mielestä merkityksellisin työsuhde-etu? Kauhea kysymys. Ihana kysymys. Tämähän riippuu tietysti ihmisestä, mutta jos sä kysyt mun mielipidettä, mitä mä ajattelen, niin mä ajattelen, että sellaiset edut, jotka tukee elämän joustavuutta kaikista parhaiten. Niin, että minä ja muut pystyy rakentamaan oman elämänsä niin, että siihen sopii muu elämä, siihen sopii duunit ja se kaikki on mahdollisimman ketterää. Tätä mä näkisin, että tässä jatkuvassa muutoksessa ja hurlumheissa me tarvitaan yhä enemmän. Kiitos näistä kaikista näkemyksistä, vinkkeistä, oivalluksista. Ihan superkiinnostavia juttuja. Kiitos. Kiitos.